Hei, olen metsuri. Hei, mitä sä teet? Meillä on kiire. Sun pitää hakkaa tää metsä äkkiä loppuun. En mä voi tuhoa näiden eläinten koteja. Hei, tässä on ne paperit. Näitä on 1000 kappaletta ja ne maksaa 300 €. Emme me voi ostaa näin paljon. Me ostamme vain 200, koska osaamme nykyään kopioida kaksipuolisesti ja kierrättää paperia. Älä heitä ruokaa roskiin. Miksi? Selitän sinulle. Poiksessa menee näin paljon ruokaa roskiin, että sillä saisi 800 afrikkalaislapsille annokset päivässä. Tuon verran rahaa menee vuodessa hukkaan roskiin heitetyn ruoan takia. Eli sillä saisi afrikkalaislapsille noin monta annosta vuoden säästöin. Kaikissa Suomen koulussa menee näin paljon rahaa joka päivä hukkaan. Jolla saisi noin monelle afrikkalaislapsille annokset päivässä. Joten älä heitä ruokaa pois. Kymmenen vietonta lehmää kuolee vuosittain sinun takiasi. Kerro tämä luku vielä 7 miljardilla. Vuosittain 70 miljardia eläintä tapetaan ihmisten ruuaksi. Syö siis enemmän kasviksia ja hedelmiä ja vähemmän lihaa. Maailma kiittää.